Kuskilta mä haluaisin kysyä, että mikä boogie? Hyvä! Ja väittää näkevänsä objektiivisesti. Miten subjektiivinen ihminen on? Niin kyllä niiken tekemään harvinaiset keinät. Pienen pienen, ei sillä kestä. Ei tiedä miettiä vittuakaan mistään. Optimisti Henri ei tykkää pessimisti Petteristä. Mieluummin kuolen nauruun, kun kuuntele sun ikemistä. Jos sä saisit ihan mitä vaan, niin mitä sä ottaisit? No sut mun tapputukkaan.